Please welcome Pastor Jim Myers. Mutta toivotetaan tervetulleeksi pastori Jim Myers. It is a joy to be here. On ilo olla täällä. I have been privileged to travel to more than 60 countries Minulla on ollut etuoikeus matkustaa yli 60 maassa to teach the Word of God, ja opettaa Jumalan sanaa. to take the good news of salvation. Ja viedä pelastuksen hyvä uutinen. And this has been such a treat Ja for tämä on, us to be here in Helsinki on ollut meille tosi hienoa saada olla täällä Helsingissä. with people who love the Word of God, Sellaisten ihmisten kanssa, jotka rakastavat Jumalan sanaa, who have been taught the Word of God, joille on opetettu Jumalan sanaa. and to come into a body of believers who are zealous to share the Word with others. Ja tulla tällaiseen uskovien joukkoon, joka on innoissaan siitä, että saa jakaa tätä myös muille. So this has been a real treat for us to be. Joten tämä on ollut tosi hieno juttu meille. So thank you for allowing me to come, Kiitos siitä, että sain tulla. and I hope that this will not be the last time we're here. Ja toivon, että tämä ei ole viimeinen kerta, kun olemme täällä. So we began a study on Wednesday night from the book of Romans. Ja me aloitimme roomalaiskirjasta keskiviikkona. What is the great theme of the book of Romans? Mikä on roomalaiskirjan suuri teema? Okay. The answer is justification by faith. Vastaus siihen on vanhurskautuminen uskon kautta. Justification is one of the things that God does for us at the point of faith in Christ. Vanhurskauttaminen on asia, jonka Jumala tekee Kristuksen kautta. Unfortunately, in many churches, they have a faulty understanding of justification, Valitettavasti monissa seurakunnassa on väärä käsitys siitä, mitä vanhurskauttaminen merkitsee. which can cause great confusion with believers. Ja se voi aiheuttaa paljon sekaannusta uskoville. So understand, justification is not a change that God makes in you. Joten vanhurskauttamisessa ei ole kyse muutoksesta, jonka Jumala tekee sinussa, But it is a legal declaration that God makes. vaan se on niin sen juridinen julistus, jonka Jumala tekee. When you put faith in Jesus Christ for salvation, God does many things for you all at once. Kun asetat uskosi Jeesukseen pelastuaksesi, Jumala tekee monia asioita aivan siinä samassa hetkessä. Not only does he forgive your sins, Ei hän ainoastaan anna anteeksi syntejäsi, not only does he give you eternal life, eikä ainoastaan anna sinulle iankaikkista elämää, but he does many other things, maybe more than 50. vaan hän tekee monia muita asioita, ehkä yli 50 asiaa. And one of the great things that he does Ja is to yksi, give us his righteousness as a free gift. ja yksi niistä on se, että hän antaa meille hänen oman vanhurskautensa ilmaisena lahjana. Theologically, this is what we call imputation. Ja teologisesti puhutaan sen vanhurskauden lukemisesta meille. That's the great theme of Romans chapter 4. Ja se on roomalaiskirjan 4. luvun suuri teema. Because God gives us his righteousness as a gift, he can now declare the believer in Jesus to be righteous. Koska hän antaa meille vanhurskauden lahjana, hän voi nyt julistaa, että uskova on vanhurskas. And justification also means that you are declared to be free from the penalty of sin. Ja vanhurskautus merkitsee myös sitä, että hän voi julistaa, että olet vapaa synnin rangaistuksesta. What is the penalty for sin? Mikä se rangaistus on? It's death. Kuolema. What kind of death? Minkälainen kuolema? There are at least 7 different deaths that are taught in Scripture. Kuolemastakin opetetaan 7 erilaista kuolemaa Raamatussa. The penalty for sin is not physical death, but spiritual death. Ja synnin rangaistus ei ole fyysinen kuolema, vaan hengellinen kuolema. And we are born spiritually dead. Ja me synnymme hengellisesti kuolleina. Therefore, we need to be born again, so we have a spiritual birth. Siksi meidän täytyy syntyä uudesti niin, että meillä on hengellinen syntymä.
because the penalty for sin is death, and we all suffer that. koska synnin rangaistus on kuolema ja me kaikki kärsimme sitä. But when we are justified, we are declared to be free from the penalty. Mutta kun meidät vanhurskautetaan, niin meidät julistetaan vapaiksi sitä rangaistuksessa. Okay, now we run into some problems. No nyt sitten kohtaamme jotain ongelmia. And people have gotten confused over some portions of Scripture. Ja on joitain kirjoituksen kohtia, jotka ovat saaneet ihmiset hämmennyksiin. And so we don't have time to develop this fully today. Meillä ei ole aikaa nyt käydä kaikkia läpi tänään, mitä siihen liittyy. I'm going to go very quickly through two passages Mutta haluan käydä nopeasti läpi 2 eri kohtaa. from Romans 4 and from James chapter 2 Roomalaiskirjan 4. luvusta ja Jaakobin kirjan 2. luvusta. to hopefully clear up some confusing passages. Ja toivottavasti voin vähän selkiyttää jotain hankalia Raamatun kohtia. All right, we saw in Romans 3:24 through 26, Ja näimme Roomalaiskirjan 3. luvun jakeissa 24-26. being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus. Mutta saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. And we have a lot of terms here, and we've tried to define those in the past 4 days. Tässä on monta eri käsitettä ja olemme yrittäneet määritellä niitä näiden viime päivien aikana. Justified, Siinä puhutaan tästä Grace. vanhurskauttamisesta, armosta, redemption, lunastuksesta verse 25, ja sitten jää 25. whom God purposed as a propitiation by his blood through faith. Hänet Jumala on asettanut armoistuimeksi uskon kautta. Propitiation actually means satisfaction. Ja kun tässä käännetään tämä armoistu, niin se on oikeastaan se, että Jumala tulee tyydytetyksi. Or in this case, it's the place where God was satisfied. Tai voidaan viitata paikkaan, jossa Jumala tyydyttyi. There used to be an old song which was not good, Ja oli vanha laulu, joka ei ollut sinänsä hyvä, which said, I'm satisfied with Jesus. jossa sanottiin, että minä tyydyn Jeesukseen. And then the question comes to me, Ja sitten minulle nousee kysymys, is Jesus satisfied with me? onko Jeesus tyytyväinen minuun? Terrible song. Kauhea kysymys, kauhea laulu. First of all, who are we to be satisfied with Jesus? Ensinnäkin, keitä me oikein ollaan, että me voidaan sanoa, että me olemme tyytyväisiä Jeesukseen. And Jesus will never be satisfied with you. Eikä Jeesus koskaan tule olemaan We're tyytyväinen sinuun. sinners. Me olemme syntisiä. But God the Father was satisfied with his Son Jesus. Mutta Isä Jumala oli tyytyväinen siihen, mitä hänen poikansa teki. And the justice of God was satisfied because Jesus paid the penalty for all sin. Ja Jumalan oikeudentaju tuli tyydytetyksi sen tähden, että Jeesus maksoi rangaistuksen synneistä. So that's what this word propitiation. Joten sitä tämä armoistuimena käännetty sana propitipaatio tässä merkitsee. Now it says in his forbearance God had passed over sins that were previously committed. Ja siinä sanotaan, että hän jätti jumalallisessa kärsiväydessä rankaisematta ennen tehdyt synnit. Now what this is teaching is that God was able to save people before the cross. Eli se tarkoittaa sitä, että Jumala saattoi pelastaa ihmiset jo ennen ristiä. How could Abraham be saved? Kuinka Abraham saattoi Or pelastaa? Moses? Tai Mooses? Or David? Tai David? Because Jesus had not died for their sin. Koska eihän Jeesus vielä ollut kuollut heidän syntiensä So edestä. God did not exact final punishment for people before the cross. Joten Jumala ei asettanut lopullista rangaistusta tai ihmisille ennen ristiä. Because he knew he had a plan whereby Jesus would pay for all sins of all people, past, present, and even Koska future. hänellä oli suunnitelma, jonka mukaan Jeesus tulisi maksamaan kaikki synnet, entiset, nykyiset ja tulevat. And so in verse 26, it's a demonstration at the present time of his righteousness. Joten ja 26 siinä sanotaan, että hän on osata vanhurskautensa nykyajassa. So that he might be just and the one justifying the one who has faith in Jesus. Hän on itse vanhurskas ja vanhurskauttaa sen, jolla on usko Jeesukseen.
So the greatest question is not how can a loving God cast his creatures into the lake of fire, Joten kysymys kuuluu sitten, että kuinka sitten rakastava Jumala voi heittää omat luomuksensa tulijärveen. that's a satanic question. Se on saatanallinen kysymys. The greatest question is how can a righteous God save me? Vaan suuri kysymys on se, että kuinka vanhurskas Jumala voi pelastaa minut. How can he save you Kuinka hän voi pelastaa sinut and still be righteous? ja silti olla vanhurskas. You're a sinner. Koska sinähän olet We synti. deserve God's justice. Me ansaitsemme Jumalan oikeudenmukaisen But if tuomion. God forgives the greatest of sinners, how can he be righteous? Mutta jos Jumala kerran antaa anteeksi kaikkein suurimmallekin syntiselle, niin kuinka hän silloin voi olla oikeudenmukainen? And the answer is found in Jesus propitiating the justice of God. Ja siinä vastaus on se, että Jeesus on tyydyttänyt tämän Jumalan oikeudenmukaisuuden tarpeen. So God maintains his justice because Jesus paid, Joten Jumala pysyy vanhurskaana ja oikeudenmukaisena, koska Jeesus maksoi hinnan. and he's the justifier of the one who has faith in Jesus. Ja hän vanhurskauttaa sen, joka uskoo Jeesukseen. So we'll go on here. So who gets justification? Eli kuka tulee vanhurskaaksi? It's the one who has faith in Jesus. Se, jolla on usko Jeesukseen. It's always this way. Se on aina näin. There are more than 150 verses in your New Testament that declare you are saved by faith in Jesus Christ. Uudessa testamentissa on yli 150 jaetta, jotka sanovat, että pelastut uskomalla Jeesuksen Kristukseen. So where is boasting then? Joten missä on kerskaaminen sitten? It's excluded. Se on suljettu pois. You have nothing to boast about. Ei sinulla ole mitään kerskaamista. If you do it, you Jos- can brag about it. Jos sinä itse teet jotain, voit kerskua sillä. But in the plan of grace, boasting is excluded. Armon suunnitelmassa kerskaamiselle ei ole sijaa. By what law? Of works? Minkä lain kautta? No, Tekojenko lain? Ei, but by the law of faith. vaan uskon lain perusteella. Therefore, we conclude that a man is justified by faith apart from the deeds of the law. Päädymme siis siihen, että ihminen vanhurskautetaan uskon kautta ilman lain vaatimia tekoja. So the word to conclude here Joten se sana, joka on käytetty tässä päädymme, means you reach a conclusion after careful consideration of facts. se tarkoittaa sitä, että on tullut siihen tulokseen tarkkaan tutkittuaan kaikki tosiasiat. So you study the doctrines that Paul has just presented, and you must reach this conclusion. Ja, eli jos tutustut kaikkiin niihin oppeihin, joita Paavali tässä on selittänyt, niin silloin sinä tulet tähän johtopäätökseen. We are declared righteous apart from anything that we do, Että meidät vanhurskautetaan riippumatta kaikesta siitä, mitä me teemme. apart from any works. Ilman mitään tekoja. All right, so the characteristics of justification Joten vanhurskauttamisen ominaispiirteet found in this passage. löytyy tästä kohdasta. It's apart from the law. Se on tekojen tai lain ulkopuolella. It's through faith in Christ. Se on vain uskon kautta Jeesukseen. It's for everyone who believes in Jesus. Se tulee kaikille, jotka uskovat Jeesukseen. It's by grace. Se on armon kautta. It was at great cost to God. Ja sillä oli Jumalalle suuri hinta. It's free to us Meille se on ilmainen, because Jesus paid for it. koska Jeesus maksoi hinnan. And God is perfectly just Ja Jumala on täysin vanhurskas in justifying us. ja oikeudenmukainen siinä, että meidät vanhurskautetaan. So we go on to Romans 3, Joten jatkamme roomalaiskirjan 29 to 31. jakeeseen 29 ja Is 30. God the God of the Jews only? Vai onko Jumala vain juutalaisten Jumala? Is he not also the God of the Gentiles? Yes, of the Gentiles. Eikö pakanoidenkin? On pakanoidenkin. Since there is one God Koska on vain yksi Jumala, who will justify the circumcised by faith and the uncircumcised through faith. joka vanhurskauttaa ympärileikatut uskosta ja ympärileikkaamattomat uskon kautta. Do we make void the law of God Teemmekö siis lain mitättömäksi vetoamalla through uskoa? faith? He said, no.
Emme tietenkään. On the contrary, we establish the law. Ei vastoin, me vahvistamme lain. We're going to pass by this now because I want to get into some more concepts regarding justification. Mutta mennään nyt eteenpäin, koska haluan päästä myös muihin käsitteisiin, jotka liittyvät vanhurskauttamiseen. Romans 5:1, Paul says, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Roomalais 5:1. Koska siis olemme tulleet uskossa vanhurskaiksi, meillä on rauha Jumalan kanssa meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Okay, having peace with God, that's the doctrine of reconciliation. Se, että meillä on rauha Jumalan kanssa, se liittyy sovitukseen. Galatians 2:16. Galatalais 2:16 Another very important verse I would encourage you to memorize. on toinen hyvin tärkeä jae, jonka haluaisin rohkaista teitä opettamalla ulkoa. A man is not justified by the works of the law. Ihminen ei vanhurskaudu laintekojen kautta. What does it mean to justify? Mitä se vanhurskauttaminen tässä taas tarkoittaa? To declare righteous. Sitten julistamista vanhurskaaksi. We are declared righteous when we put faith in Jesus Christ. Meidät julistetaan vanhurskaaksi, kun asetamme uskomme Jeesuksen So Kristuksen. we have believed in Christ Jesus that we might be justified by faith in Christ. Vaan uskosta Jeesuksen Kristukseen olemme mekin uskoneet, jotta tulisimme vanhurskaiksi uskomalla Kristukseen. Not by the works of the law, for by the works of the law no flesh shall be justified. Emmekä tekemällä lain vaatimia tekoja. Eihän kukaan tule vanhurskaaksi tekemällä lain vaatimia Well, tekoja. the Bible says this over and over again. Raamattu sanoo näin yhä uudelleen. Justified by faith, Vanhurskautunut uskosta apart from any works that you might do. ilman mitään tekoja, mitä saatat tehdä. So faith, we are justified by faith. What is faith? Joten mitä usko on? Means to trust, to rely on, Luottamista, tukeutumista, have confidence in. varmuutta. It means to accept something as being true. Se merkitsee sitä, että hyväksyy jokin asian todeksi. Now, faith relies first on understanding a proposition. Ja usko perustuu ensinnäkin väittämän ymmärtämiseen. What does that mean? Mitä se tarkoittaa? It means you hear something, Tarkoittaa sitä, että kuulet jotain, you think something. ajattelet jotain. That's a proposition. Se on väittämä. Jesus is the Savior. That's a proposition. Esimerkiksi se, että Jeesus on pelastaja. Jesus died for your sins. That's Jeesus a kuoli proposition. syntiesi puolesta. Se on Now myös you hear that, and then you have to have the freedom to accept it. kuulet sen ja sitten sinulla on vapaus ottaa vastaan se ja Say hyväksyä. that conforms to reality. Ja voit todeta, että se niin kuin on yhteneväinen totuuden kanssa. Now faith is always directed toward an object. Ja usko kohdistuu aina johonkin kohteeseen. You have to have an object for your faith. Uskolla täytyy olla jokin kohde. You can't believe nothing. Et voi uskoa ei mihinkään. If you say, I believe, Jos sanot, että minä uskon, what do you believe? no mitä uskot? The object is something that you have to be able to express. Kohde jotain sellaista, mikä sun täytyy kyetä ilmaisemaan. So it's a thought that can be verified or falsified. Joten se voi olla jokin ajatuksen ilmaus, joka voidaan todeta todeksi. So faith is not a function of emotion, but of reason. Joten usko ei ole jokin tunteen tuoma juttu, vaan se on järkeenkäypä And asia. you believe Jos uskot in your mind. mielessäsi, There is not a difference between head belief and heart belief. ei ole olemassa eroa pääuskon ja sydämen uskon That is välillä. pure nonsense. Se on ihan hölynpölyä. It is not biblical. Ei se ole raamatullista. The Bible says a man Raamattu sanoo, believes ihminen uskoo in his heart. sydämessään. This is where you think. Näin sinä ajattelet. The heart is used in Scripture not as a separate capacity for thinking, Ei sydämestä puhuta kirjoituksessa sellainen erillisenä ajattelun välineenä, it's used for the inner man. vaan sillä viitataan ihmisen sisäiseen ihmiseen. As a man thinks in his heart. Niin kuin ihminen sydämessään ajattelee. So it's talking about your mind. It's talking about the
thinking part of the soul. Se puhuu mielestä, sitä sielun ajattelevasta osasta. And there's no such thing as believing in your heart as if that's separate from what you think in your mind. Eikä ole olemassa sellaista asiaa, että uskot sydämessäsi, niin kuin se olisi jotain erilaista kuin uskoa mielessään. So you can say, I believe that with all my heart. It does not mean that's different from what you're thinking. Ja jos sä sanot, että mä uskon johonkin asian koko sydämestä, niin ei se tarkoita sitä, että se olisi jotain muuta kuin mitä sä ajattelet. So faith Joten usko is not a feeling. ei ole tunne. Faith excludes emotion, Se sulkee ulkopuolelle irrationalism, emootiot ja rationaalisuuden, mysticism. mystisyyden. What is mysticism? Mitä sitten mystiikka on? Tai mystisyys, salaperäisyys. How do you know that? Mitä sä tiedät siitä? Just know. Se on niin kuin, että mä vaan I tiedän. don't have any reason. Ei mulla ole mitään syytä, järkeä, know. mutta mä vaan tiedän. No, faith excludes that. Usko sulkee sen pois. Faith is not some leap into the darkness, Usko ei ole kuin hyppy pimeyteen, but it's trust or confidence in a person vaan se on luottamusta ja or varmuutta an object. koskien jotain ihmistä tai jotain kohdetta. So faith that results in salvation Joten usko johtaa pelastukseen. it has to be placed in the one who can give salvation. Ja silloin se usko täytyy kohdistaa häneen, joka voi antaa sen pelastuksen. Saving faith is not different from any other faith you have, Pelastava usko ei erotu millään lailla muusta uskosta, jota sinulla on. except that you are going to put your faith in the one who can save you, and that's Jesus. Muutoin kuin se, että sä voit asettaa uskosi häneen, joka voi sinut pelastaa, ja se on Jeesus. You get no credit with God for having great faith. Et saa mitään pisteitä Jumalalta siitä, että sulla on suuri You are usko. not saved by the act of faith. Et pelastu uskon aktin kautta, sen teon kautta. It's not that faith saves, Jesus saves. Ei ole niin, että usko pelastaa, Jeesus pelastaa. So you can have great faith, but if you don't put it in Jesus, you don't have salvation. Sulla voi olla suuri usko, mutta jos ei se usko kohdistu Jeesukseen, niin sinulla ei voi olla pelastus. So faith is not a work we perform, Joten usko ei ole mitään sellaista, mitä teemme, but it's the channel through which we appropriate what God has done for us through Jesus. se on kanava, jonka kautta otamme vastaan sen, mitä Jumala on tehnyt Jeesuksen kautta meidän tähtemme. All right, now in Romans chapter 4, No nyt palaamme roomalaiskirjan 4. lukuun. what shall we then say that Abraham our father has found according to the flesh? Mitä me siis sanomme kantaisämme Abrahamin saavuttaneen lihan mukaan? Abraham was saved as a Gentile. Hän pelastui pakanana. When Abraham was saved, there were no Jews. Kun Abraham pelastui, ei ollut edes juutalaisia olemassa. Abraham is the first Jew, Hän oli ensimmäinen becomes the juutalainen. founder of the Jewish race. Hänestä tulee juutalaisen kansan isä, So he perustaja. becomes the pattern for salvation for both Gentiles and Jews. Ja hänestä tulee sitten se esimerkki pelastumisesta sekä pakanoille että juutalaisille. But Paul wants us to grasp a truth here at the beginning of the chapter. Mutta Paavali haluaa meidän ymmärtävän erään totuuden tässä luvun alussa. If Abraham was justified by works, he has something to boast about, but not before God. Jos Abraham vanhurskautettiin tekojen perusteella, hänellä on kerskaamista, ei kuitenkaan Jumalan edessä. Now, how was Abraham justified? No miten hän vanhurskautui? By faith Uskon kautta or by works? vai tekojen kautta? Don't answer too quick. Älkää liian nopeasti käykö vastaamaan. No, Paul here considers the possibility that Abraham might be justified by works. Paavali tässä ottaa huomioon sen mahdollisuuden, että Abraham ehkä pelastui tekojen kautta. He says, if Abraham was justified by works, he has something to boast about. Hän sanoi, että jos Abraham vanhurskautettiin tekojen perusteella, hänellä on kerskaamista. Now, in the Greek language of the New Testament, they had 4 different ways to say if. Uuden testamentin kreikan kielessä on 4 eri tapaa sanoa jos. How many ways do you have in your language? 1? Yes. Okay. Suomen kielessä on 1. In the Greek language, they could say if and it's true. Ja kreikaksi voi sanoa, että jos ja se on totta, If it and it's not true. jos ja se ei ole totta, If, maybe yes, maybe no. jos voi olla totta tai ei, And if
I wish it were true, but unfortunately it's not. Ja sitten jos, ja toivon, että se olisi totta, mutta valitettavasti ei niin ole. Now, so this if says, if and it is true, Mutta tämä jos on sellainen, että jos ja se on totta, or if and for the sake of argument, let's assume that it's true. tai sitten, että jos ja tämän argumentin kannalta katsoen, niin olettakaamme, että näin on. Okay, this first class condition, remember Satan was tempting Jesus, Eli tässä on semmoinen ensimmäisen asteen ehto. and he says, if you are the Son of God, Ja saatana kiusasi Jeesusta ja sanoi, että jos olet Jumalan poika, and you are, ja oletkin, I know you are. tiedän, että olet. If you are the Son of God, command these stones to be bread. Jos kerran olet Jumalan poika, niin käsken näitä kiviä muuttumaan leiväksi. Later on, Satan will say, if you will bow down and worship me. Ja sitten saatana sanoi myöhemmin, että jos That's the second class condition which says, and it's not true. kumarot palvomaan minua, ja se on toisen asteen konditio tai tämmöinen partikkeli, ja se sanoo, että se ei ole totta. Satan already knew. Saatana tiesi jo. So, Jeesus ei tule tekemään sitä. so here he says, if, Ja tässä sitten jos, and let's assume that he was. ja odotetaan, että se oli näin. Let's assume that Abraham was justified by works. Joten oletetaanpa, että Abraham tuli vanhurskaaksi tekojen kautta. Well, what would the conclusion be? No mikä silloin on johtopäätös? If he was justified by works, and we'll assume he was, Jos hänet vanhurskattiin teosta ja oletamme, että hän teki näin, then he has something to boast about. silloin hänellä on jotain kerskaamista. So Abraham Joten Abraham could boast saattoi kerskua. if he was justified by works. Jos hän saattoi kerskua, jos hän kerran oli teosta vanhurskautunut. Now, if Abraham was justified by his works, then Paul is saying that would contradict what we already had in chapter 3. No jos Abraham vanhurskautuu tekojen kautta, niin Paavalin mukaan silloin se olisi ristiriidassa sen kanssa, mitä It says we're not justified by works. Olemme juuri kuulleet, että emme ole teosta And he vanhurskautuneet. says, where is boasting? It's excluded. Ja hän sanoo, että missä kerskaaminen, se on poissa. But he says if he's justified by works, he can boast. Mutta jos olet teosta vanhurskas, niin voit kerskua. So what is Paul saying? Mutta mitä Paavali oikein sanoo? Well, okay. He says, let's assume that he was justified by works. Olettakaamme, että hän pelastui Then tekojen he kautta. can boast, Niin silloin hän voi sitten ylpeillä, but not before God. mutta ei Jumalan edessä. Okay, now, No niin. was Abraham justified by works? Oliko Abraham tekojen kautta vanhurskas? Yes, he was. Kyllä hän oli. Uh-oh. In James chapter 2, verse 21, Jaakob 2:21. James says, was not Abraham our father justified by works when he offered his son Isaac on the altar? Eikö Abraham meidän isämme tullut vanhurskaksi teoista, kun vei poikansa Iisakin uhrialttarille? Now, in the Greek language, when they asked a yes or no question, they always gave the answer. Kun kreikan kielessä kysyttiin tämmöisiä kyllä tai ei kysymyksiä, niin he aina antavat myös vastauksen. Now, it doesn't get translated, Ja se ei oikein käännöksissä tule vastaan. but it is there. Mutta se on And this question demands a positive answer. Ja tämä kysymys vaatii positiivisen vastauksen. Wasn't Abraham justified by works? Yes. Eikö Abraham vanhurskautunut teosta? Kyllä. Well, does that contradict what we had in the previous statements? No onko se sitten ristiriidassa sen kanssa, mitä juuri totesimme? Well, this verse seems to contradict other verses that say that God declared Abraham righteous when he believed in the Lord. No tässä puhutaan teoista, mutta sitten on muita jakeita, joissa sanotaan, että Abraham tuli hän tuli vanhurskaaksi uskon kautta. In Genesis 15, 1-6. Ja esimerkiksi 1 Mooses 15, 1-6. Well, the solution to the problem lies in the meaning of the word justified. No nyt se ratkaisu tähän ongelmaan on siinä itse sanassa. What does the word mean, vanhurskauttaminen. justified? Mitä se merkitsee se sana vanhurskauttaminen? To declare something, declare someone
to be righteous. Julistaa joku vanhurskaaksi. It doesn't mean to make righteous. Se ei tarkoita vanhurskaaksi tekemistä, It is a declaration. vaan se on julistus. Oh, now we can understand this if we will apply this definition. Ja nyt voimme ymmärtää sen, jos sovellamme tätä käsitettä. But if you give justification a different definition, Jos annat vanhurskauttamiselle toisenlaisen määritelmän, then you're going to say, we have a problem. niin silloin voit todeta, että meillä on tässä ongelma. So there are those who falsely teach that justification means that a change has been made in the inner man so that now he's acceptable to God. Ja virheellisesti jotkut opettavat niin, että vanhurskauttaminen on sitä, että ihmisen sisällä tapahtuu muutos, jonka takia hän kelpaa And there Jumalalle. are people who say today, you must demonstrate to me that you have good works to prove that you're truly saved. Ja on ihmisiä, jotka sanovat, että sinun täytyy osoittaa hyvien tekoisi kautta, että olet pelastunut. We have a bunch of fruit inspectors. Meillä on paljon sellaisia hedelmän tarkastajia. And they want to say, you know, your fruit, just not enough. Ja he tulevat ja sanovat, että ei sun hedelmäsi ole riittävä. Or your fruit is rotten. Tai sun hedelmä on ihan märäntynyt. No, the Bible says we are declared righteous by God because he gives us his righteousness as a gift. Mutta Raamattu sanoo, että meidät julistetaan vanhurskaaksi. Jumala julistaa meidät vanhurskaaksi, koska meille annetaan se vanhurskaus lahjana. And God does not need any proof that you put faith in Jesus. Eikä Jumala tarvitse mitään todisteita siitä, että sinä olet uskonut Jeesukseen. God can see your faith, Jumala kyllä näkee uskosi. and that's when he gives you righteousness. Ja silloin hän antaa sinulle sen vanhurskauden. Now, here's what we have to understand. Tässä on asia, joka meidän täytyy ymmärtää. Abraham was declared righteous more than once. Abraham julistettiin vanhurskaaksi useamman kerran. Okay, so we read that Abraham believed in the Lord, and the Lord credited it to his account for righteousness. Ja voimme lukea, että hän uskoi Herran, niin Herra laski sen hänelle vanhurskaudeksi. Now, this is talking about his salvation. Ja eikä ole kyse vain pelastuksesta. So when Abraham put his faith in the Lord, that's when God said, you are righteous. Tai silloin, kun Abraham ensimmäistä kertaa uskoi Jumalaan, niin silloin Jumala sanoi, että sinä olet vanhurskas. Now, it's about 20 years later Mutta noin 20 vuotta myöhemmin, that James says Abraham was justified again. niin kuin Jaakob sanoi, niin Abraham julistettiin jälleen And vanhurskaaksi. that's in Genesis chapter 22. Ja siinä viitataan ensimmäisen Mooseksen kirjan lukuun 22. So how can we say that Abraham was not justified by works and that he was indeed justified by works? Eli kuinka voimme sanoa, että ei Abraham vanhurskautunut tekojen kautta, ja sitten kuitenkin, että hän vanhurskautui Is tekojen that a kautta? contradiction? Onko siinä ristiriita? No, Ei, because Abraham was declared righteous more than once. koska hänet julistettiin vanhurskaaksi useamman kerran kuin vain yhden kerran. The first one had to do with his salvation. Ensimmäinen kerta liittyy hänen pelastumiseensa. When he put faith in the Lord, God declared him to be righteous. Kun hän uskoi Herraan, niin Herra laskisi hänelle And vanhurskauden. then 20 years later, Ja 20 vuotta myöhemmin Abraham is justified again. hän tulee jälleen vanhurskaaksi. All right, so let's get on here. So, Scripture consistently teaches that believers whom God declares righteous never lose their righteous standing. Ja Raamattu opettaa selkeästi, että jos Jumala julistaa jonkun vanhurskaaksi, niin hän ei koskaan menetä sitä vanhurskasta osansa. So you don't need to be saved again. Joten ei tarvitse tulla jälleen pelastuneeksi. Now, Abraham's second justification No, Abrahamin toinen is vanhurskauttaminen related to his offering Isaac on the altar. liittyy siihen, kun hän uhrasi Iisakin alttarilla. And this talking about a second declaration of Abraham's righteousness. Ja siinä puhutaan tästä Abrahamin toisesta vanhurskauttamisesta. He doesn't need to be saved again. Ei hänen tarvinnut jälleen tulla uskoon tai pelastua, All right, in James 2, 22, 23, vaan Jaakob 2, 22, 23. let's go ahead and read those. Katsotaan, luetaan. Go ahead. Sinä huomaat, luetaan tuolta. Sinä näet, että usko vaikutti hänen tekojensa mukana ja teoista usko tuli täydelliseksi. Ja niin toteutuu Raamatun sana. Abraham uskoi Jumalaa
ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi, ja häntä sanottiin Jumalan ystäväksi. Now, there are a couple of things here that often they're just passed over very quickly and people don't really understand Tässä on what pari James is asiaa, communicating. jotka usein ohitetaan nopeasti, ja ihmiset eivät ehdi ymmärtää, mistä tässä oikein on kyse. Now, what it's saying here is Abraham's faith was perfected or matured by his works. Ja siinä voidaan sanoa, että Abrahamin usko ikään kuin täydellistyy tai kypsyy hänen tekojensa kanssa. His works made his faith stronger. Nämä hänen tekonsa vahvistivat hänen uskoaan. And that's really what James is talking about throughout this book. Ja siitä itse asiassa Jaakob puhuu koko kirjansa läpi. That maturity in your spiritual life comes as you persevere during the trials of life. Kypsyys tulee sen kautta, kun olet kestävä elämän koettelemusten keskellä. So you have some little test today, Joten tänäänkin sinua ehkä You have some koetellaan jollain problem alueella, today. on ongelmia, and you trust the Lord ja luotat Jumalaan in some little thing, jossain pienessä asiassa. and that's going to cause you to grow. Ja se saa sinut kasvamaan. And then tomorrow you're going to face another test, Ja sitten huomenna tulee uusi koettelemus. and you're going to trust the Lord. Ja taas luotat Jumalaan. So now your faith, you see, is becoming more mature. Ja näin sinun uskosi tulee kypsemmäksi It becomes stronger and stronger. ja vahvemmaksi. It's like having a little thread. Se on niin kuin jos sulla olisi joku ohut lanka. Okay. Now you've got this little thread. Sulla on se ohut lanka. Oh, it breaks very easily. Se menee helposti poikki. Okay. Now if you take another thread Jos otat toisen lankan and get another one, ja vielä uuden. now you begin to braid them together, Ja sitten alat letittää sitä yhteen. and then you braid another one, Ja sitten vieläkin And then you braid kiedot another sitä one. yhä uudelleen ja uudelleen. and pretty soon you've taken this tiny thread Niin that can be easily snapped, Ja pian sinulla onkin se ohut lanka, joka helposti menee poikki. and you've braided it into this cable Olet kietonut siitä sellaisen kaapelin, that can't be broken. jota ei kyetä That's your katkaisemaan. faith. Niin kuin sinun uskosi. You see, today Niin kuin näin tänään, you've got some little test. sua koetellaan jollain You're going to alueella. trust the Lord. Luotat Herraan. Trust the Lord today. Luota Herraan tänään. Your faith will grow. Ja uskosi kasvaa. And then tomorrow, Ja sitten huomenna you're going to add another thread. taas lisäät And then yhden another thread. langan siihen. Ja, And taas then you're going toisen. to have some big test that comes Ja along. sitten tuleekin joku iso testi. And you're going to pass that test. Ja menet siitä läpi. And people say, I don't know how you do that. Ja ihmiset sanoo, kuinka sä siitä selvisit? Because day after day after day you trusted the Lord. Päivästä päivään olet luottanut Herraan. They that wait upon the Lord shall renew their strength. Ne, jotka odottavat Herraa, ne uudistavat voimansa. That word to renew indicates an exchange. Ja se uudistuminen siinä viittaa semmoisen vaihtokauppaan. You're going to exchange your pitiful human strength Vaihdat säällittävän ihmisvoimasi for the omnipotence of God. Jumalan kaikkivaltiuteen. They shall mount up with wings as eagles. Ja he kohottavat siipensä kuin kotkat. The eagle is the only bird that can fly above the thunderstorm. Ja kotka on ainoa lintu, joka kykenee lentämään jopa ukkosen yli. So when the great storms of life come, Joten kun elämän suuret myrskyt tulevat, you can fly above them. niin voit liitää niiden yläpuolella. They shall run and not be weary. He juoksevat eivätkä väsy. They shall walk and not faint. Ja he vaeltavat eivätkä uuvu. That's what's going on with Abraham. Ja tämä tapahtui Abrahaminkin kohdalla. Maturity comes as we persevere. Kypsyys tulee sen kautta, That's kun what James is saying. olemme kestäviä Let faith koetuksissa. have its maturing work. Ja sitähän Jaakob sanoi, että olkoon sillä uskolla tämä kypsyttävä työ. All right. Now in James 2:23, Ja Jaakob the 2:23. scripture, that's Genesis 15:6. Ja niin toteutuu Raamatun sana 1 Mooses 15:6. Abraham believed God, it was counted to him for righteousness. Abraham uskoi Jumalaan ja se luottiin hänelle vanhurskaudeksi. And Ja
he was called the friend of God. Häntä kutsuttiin Jumalan ystäväksi. Now, Genesis 15:6, that's a statement about Abraham's salvation. Ja siinä 1 Mooses 15:6 viitattiin Abrahamin pelastumiseen. And he was called the friend of God. Ja häntä kutsuttiin Jumalan ystäväksi. What we have to understand here, Se, mitä meidän tulee ymmärtää James tässä. is making a declaration about two different justifications. Jaakob julistaa 2 erilaista vanhurskautumista. One is before God, Yksi on Jumalan edessä, and the other is before man. toinen on ihmisten edessä. Two different declarations. 2 erilaista julistamista. So when a man is justified by faith, he has an eternal acceptance before Joten God. kun ihminen pelastuu tai vanhurskautetaan uskon kautta, hän on ikuisesti Jumalan hyväksymä. But when a man is justified by works, Mutta kun hän vanhurskautuu tekojen he kautta, achieves an intimacy with God se johtaa sellaisen läheisyyteen Jumalan that kanssa. others can see. Ja toisetkin voivat nähdä sen. And that's why it says he was called the friend of God. Ja siksi tässä sanotaan, että häntä kutsuttiin Jumalan ystäväksi. Okay. But notice this word and. Mutta huomatkaa tämä sana ja. Is that what your word means, and? Yes, ja. Okay. The word and Sana ja means also, tarkoittaa myös, indicating there's something in addition to the first statement. se tarkoittaa sitä, että nyt lisätään jotain siihen ensimmäiseen toteamukseen. Okay? Okay? He believed in God, Hän uskoi Jumalaan, and that was credited to him for righteousness. se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Now, in addition to that, Mutta sen lisäksi he was called the friend of God. häntä kutsuttiin Jumalan ystäväksi. So this indicates Joten tämä sisältää a second instance of justification. toisen And vanhurskauttamisen. here we have his Hetken. justification by works. Ja tässä on kyse siitä vanhurskautumisesta. So being called the friend of God found in Isaiah 41:8. Ja Jesaja 41, 8 siinä sanotaan, että häntä kutsuttiin Jumalan ystäväksi. And in 2 Chronicles 20, verse 7. Ja toinen aikakirja 20 ja 7. So, being designated as the friend of God Sitten häntä kutsuttiin Jumalan ystäväksi. is related to Abraham's faith after salvation. Liittyy Abrahamin uskoon pelastuksen jälkeen. See, the fact that you're a child of God doesn't mean you're a friend of God. Eli se, että olet Jumalan lapsi, ei merkitse vielä sitä, että olet Jumalan ystävä. It might be like your brother or your sister. Hän on ehkä vähän niin kuin sun veli tai sisko. You may not be friends with them. Tai että ehkä itsekään veljen tai siskon kanssa ole That's why välttämättä Jesus ystävä. said, "You're my friends if Ja siksi you Jeesus do sanoi, what I että command you." olette ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. So you might be the brother of Jesus. Joten saatat olla Jeesuksen veli, You're not necessarily his friend. et välttämättä hänen ystävänsä. So in James 2:24, Joten Jaakob 2:24, you see that a man is justified by works and not by faith only. te siis näitte, että ihminen vanhurskautetaan teoista, eikä Now, this is yksin not uskosta. saying that you have to have works in order to be justified. Ja tämä ei tarkoita sitä, että sinulla täytyy olla tekoja, jotta A sinut lot of people voitaisiin saying, "Oh no, vanhurskaa. you have to have faith plus works to prove that you're really saved." Monet sanoo, että sulla täytyy olla sekä usko että tekoja, jotta voit todistaa, että olet uskossa pelastunut. Well, we have a little problem with the word only in this No verse. tässä jakeessa on pikku ongelma tämän sanan vain kanssa. First of all, the word only is an adverb. Tai siinä on, suomeksi se on eikä yksin. Eli siinä tämä kreikan sana only, tai mikä onkin, niin se on adverbi. In other words, it goes with the verb justified. Se liittyy siihen sanaan It vanhurskauttaminen. does not go with the noun faith. Eikä se ei liity siihen sanaan usko. So a man is declared righteous by works and not only by faith. Joten ihminen vanhurskautetaan teosta eikä yksin uskosta. So he's saying that there is a justification by works Joten hän opettaa, että on olemassa vanhurskautuminen teoista and there is a justification by faith. ja vanhurskautuminen uskosta. So the by faith type is before God. Se uskon kautta oleva vanhurskaus on se, mikä on Jumalan edessä. The by works type is before man.
Ja sitten taas tekojen kautta tuleva vanhurskaus on jotain ihmisten näkemää. So in this verse, we have two types of Joten tässä justification, jakeessa on kahdenlaista vanhurskautumista. one by works, one by faith. Toinen uskon kautta, toinen tekojen kautta. Only the one by faith results in eternal life. Ja vain se uskon kautta tuleva johtaa iankaikkiseen elämään. All right. And then we find also another illustration in the book of James, and that's Rahab. Ja sitten meillä on Jaakobin kirjassa esimerkkinä myös Raahab. She was justified by works Hän vanhurskautuu teon kautta, when she received the messengers, sent them out another way. kun hän otti vastaan ne vakojat. Now, Rahab had become a believer before the spies ever got there. Ja Rahabista oli tullut uskova jo ennen kuin ne vakojat ikinä tulivatkaan sinne. So she demonstrated her faith Joten hän osoitti by uskon hiding the spies and then helping them escape. piilottamalla ne vakojat ja auttamalla heitä pakoon. And so she was declared righteous by those who saw her. Joten hän vanhurskautettiin niiden silmissä, jotka näkivät hänet. So does James contradict Paul? Joten onko Jaakobin opetus ristiriidassa Paavalin kanssa? Not at all. Ei lainkaan. James and Paul are talking about two different things. Jaakob ja Paavali puhuvat kahdesta eri asiasta. Okay. And we have to keep that in mind. Meidän täytyy pitää se mielessä. So could Abraham boast of his works? Joten saattoiko Abraham ylpeillä teoillaan? Yes, Kyllä, but not before God. mutta ei Jumalan edessä. Well, before whom could he boast? No kenenkäs edessä hän saattoi? Before people. Ihmisten edessä. Oh, well, I had such great faith. I went up on the mountain with my son, Mulla oli niin iso usko, että mä menin sinne vuorelle valmiina uhraamaan poikani. tied him up, put him on the altar. Sidoin hänet siihen alttarille. I was ready to cut his throat as a sacrifice. Olin valmis katkaisemaan hänen Oh, kaulansa. that's how great uhrina. my faith was. Näin iso on minun uskoni. Do we ever do that? Teemmekö joskus niin? Yeah, of course we do. Totta kai me teemme. We boast about something in our spiritual life. Me kerskailemme asioista, jotka liittyvät meidän hengelliseen elämään. So Abraham could boast about his works, but not before God. They won't give him any standing with God. Joten Abraham saattoi kerskua teollaan, mutta ei Jumalan edessä, koska eivät te tuoneet hänelle mitään erityisasemaa Jumalan edessä. So he could boast, but not before God. Siis hän saattoi ylpeillä, mutta ei Jumalan edessä. Now there is a sense in which men are justified by works, No on siis olemassa tapa, jolla ihmiset but vanhurskautuvat that's not the way we're justified before God. teoista, mutta ei Jumalan edessä. Your works will not give you a right standing before God. Teot eivät vie sinua oikeaan asemaan Jumalan edessä. So what are we going to conclude from this? Joten miten me tästä voimme vetää johtopäätökseksi? When we put faith in Jesus for salvation, we get righteousness as a gift. Kun uskomme Jeesuksen pelastuaksemme, saamme lahjaksi vanhurskauden lahjana. And then God will declare us to be Ja righteous. sitten Jumala julistaa meidät vanhurskaiksi. Okay, now in Romans 4:5, Roomalaiset 4:5. to the one who does not work, Sille, joka ei tee tekoja, but believes on the one who justifies the ungodly, vaan uskoo hänen, joka vanhurskauttaa jumalattoman. his faith is credited to his account for righteousness. Hänelle luetaan hänen uskonsa vanhurskaudeksi. It's always this way. It's never by your works. Se on aina näin, ei koskaan teoista. In Romans 11:6, Ja Roomalaiset 11:6. we see if it's by grace, it's no longer of works. Jos valinta on armosta, niin se ei enää ole teoista. Otherwise, grace is no longer grace. Sillä silloin armo ei enää olisi armoa. Romans 4:6, David describes the blessedness of the man to whom God imputes righteousness apart from work. 4:6, niin kuin myös Daavid ylistää autuaksi sitä ihmistä, jolle Jumala lukee vanhurskauden ilman tekoja. So righteousness Joten vanhurskaus comes to us not by any works that we do. tulee meille ei minkään tekemiä tekojen kautta. So we come to the conclusion. Ja johtopäätös. The doctrine of justification reveals how God can remain perfectly righteous and yet declare us to be righteous. Vanhurskauttamisoppi paljastaa, kuinka Jumala voi pysyä täysin vanhurskaalla samalla, kun hän julistaa uskovan syntisen vanhurskaaksi. And this is because of what Jesus did on the cross. Ja tämä liittyy siihen, mitä Jeesus teki. So it's entirely a matter of grace On täysin armosta, apart from works. ilman tekoja. I want to ask you something. Haluan kysyä teiltä. Have you been justified before God? Oletko vanhurskautunut Jumalan edessä? Has God declared you righteous? Onko Jumala julistanut sinut vanhurskaaksi? You may be here today Saatat olla täällä tänään
and you know that you are not righteous, Tiedät, että et ole vanhurskas. and you know that there is nothing in you that would cause God to say that you're righteous. Ja tiedät, että ei sinussa itse asiassa ole mitään, minkä takia Jumala voisi julistaa sinut vanhurskaaksi. Perhaps you're here and you don't know if you have eternal life. Ehkä olet täällä tänään, etkä ole varma siitä, onko sulla You iankaikkinen. don't know if you'll go to heaven when you die. Ole varma, menetkö taivaaseen I kuollessa. want you to know that right now, right where you are, Haluan, että sinun tietävä, että juuri tänään, juuri siinä, missä olet, without doing any works, tekemättä mitään tekoja, without making any promises to God, tekemättä mitään lupauksia Jumalalle, you can have the Sinulla- forgiveness of all sins. voit saada anteeksi kaikki syntisi. You can receive eternal life as a free gift. Voit ottaa vastaan iankaikkisen elämän ilmaisena You can lahjana. receive God's righteousness as a gift. Voit ottaa vastaan Jumalan vanhurskauden lahjana. It's simply to put faith in Jesus for your salvation, Yksinkertaisesti asettamalla uskosi Jeesukseen voidaksesi because he pelastua, died for your sins. koska hän kuoli sinun syntiesi tähden. And so salvation is never anything that you can do. Pelastus ei ole koskaan mitään sellaista, mitä sinä voit tehdä, It's what Jesus has done for you. vaan se on jotain, mitä Jumala on tehnyt. Jeesus, You believe Jesus will take you to heaven when you die? uskotko, että Jeesus voi viedä sinut taivaaseen? If you believe he will, he will. Jos uskot, että hän kykenee siihen, niin hän tekee sen. Do you believe Jesus will take away your sins even if you don't do any religious works? Uskotko siihen, että Jeesus voi ottaa syntisi pois, vaikka et tekisi mitään uskonnollisia tekoja? He will Kyllä, if you believe he jos will. uskot, että näin hän tekee näin. That's what it means to believe in Jesus. Sitä se tarkoittaa, että Have you uskot. been justified before God? Joten voit vanhurskautua Jumalan edessä. Well, right now, you can simply put your faith in Jesus to save you from the penalty of your sin. Ja nyt voit asettaa uskosi Jeesukseen, joka pelastaa sinut And in synnin one rangaistuksesta. instant of time, he will do that. Ja ihan yhdessä hetkessä hän voi tehdä niin. Now, maybe you're here and you are a child of God. You know that you've been justified. Olet ehkä täällä ja olet Jumalan lapsi ja tiedät olevasi vanhurskautettu. Are you being justified before men? Oletko vanhurskautunut ihmisten edessä? Jesus said, "Let your light so shine before men Jeesus sanoi, että anna valosi loistaa niin ihmisten edessä, that they may see your good works että he näkevät teidän hyvät tekonne. and glorify your Father who is in heaven." Ja sitä voitte kirkastaa Isää, joka on taivaassa. Justification, Vanhurskautuminen. declaration of righteousness. Vanhurskaaksi julistaminen. What do you have? Mitä sinulla on? Let's pray. Rukoillaan. Father in heaven, I give thanks that you are a God of grace. Isä taivaassa, kiitämme siitä, että olet armon Jumala. You've not dealt with us according to our sins. Et ole käsitellyt meitä syntiemme kautta. You have not rewarded us according to our iniquities. Mukaan etkä ole antanut meille meidän vääryytemme tähden, But we give thanks for our Lord Jesus Christ, vaan annamme kiitoksen Jeesukselle Kristukselle, who left the glories of heaven, joka jätti taivaan kirkkauden, became a man, tuli ihmiseksi, and he suffered on the cross, kärsi ristillä, paying the penalty for our sins, maksoi rangaistuksen syntiemme tähden, so that we who are unworthy että me, can jotka have olemme forgiveness arvottomia saamaan anteeksiantoa and eternal life as a gift, ja iankaikkista elämää lahjana and even your righteousness as a gift. ja myöskin sinun I vanhurskautesi. pray that your Holy Spirit will help us to understand these things, Rukoilen, että Pyhä Henki auttaa meitä ymmärtämään nämä asiat, and that we might glorify you because of what you've done through Jesus. että voisimme kirkastaa sinua sen tähden, mitä olet tehnyt Jeesuksessa. And I pray for those who are listening who are without Christ, Ja rukoilen niiden puolesta, jotka kuulevat ja ovat ilman Kristusta, without hope, without eternal life, ilman toivoa, ilman iankaikkista elämää. that your Holy Spirit might this day reveal to them their need for the Savior Että Pyhä Henki tänään ilmaisisi heille heidän tarpeensa, että he tarvitsevat pelastajan. and see that perfect salvation can be had by faith in Christ. Ja että he ymmärtäisivät, että täydellisen pelastuksen voi saada uskomalla häneen. Thank you for your word. Kiitos sanastasi. May it work in us Saako se tehdä työtä meissä, so that we might glorify you with our lives. että voisimme kirkastaa sinua We elämällä. ask all of these things in Jesus' name. Pyydämme tätä kaikkea Jeesuksen nimessä. Amen. Amen.